Dodi sarapettää morjen jatketaan Hyrlevarsin läpipeluuta ja viimeisenä on vuorossa Darkness Falls. Mitkä se on mietteet? Mietteet ovat nyt sellaiset, että tota noin... Jaa, heti kun kysytään mietteet on vaikka sanoa mietteet. Et aika lyhythän tää DLC on, että meillä on tällä hetkellä vaan niin kovat levelit, että tää on aika taputtelua, että lähinnä vaan... Isoin juttu tässä on se, että päästiin tekemään vähän tätä Hyrule-varjonossa ja videoille lisää. Et tää on vaan bonusta, että meillä on jotain muuta näytettävää kuin Adventure Modea. Link and his allies had defeated Wizro, Zant and Girahim. Sia's hopes were fading. Meanwhile, Ganondorf was making his way to the Valley of Seers to wrest the Triforce of Power from her hands. Sia had few options remaining. Desperate to win at any cost, she tapped into her very life force to bolster her magic. Sia knew this would cost her her life, but victory was now worth any price. Jaa, nyt kuulosti semmi itse tuhoselle, mutta no, eipä me haittaa yhtään, vaikka siellä itseänsä tappaisikin tuossa vaiheessa, että ei muuta kuin laitetaan tuosta näppäimet haltuun ja lähdetään mäiskimään ilmeisesti Ganondorfia sitten seuraavaksi. Tähän tosiaan, siinä näkyykin se aikajana, että miten tää peli menee, niin siinä näkee hyvin, että mihin kohtaan nämä tehtävät sijoittuu. Niin tää tehtävä on siellä juonen loppupuolella. Että sen takia yhtäkkiä Ganondorf onkin resurrektattu ja näin poispäin. Elikkä Sia tekee sudokun viimeisessä tehtävässä. Joo, ihan semmoinen. Olisikin hyvä, että tähän tulisi vaan semmoinen, että täytä sudoku. Ja itse siihen tulisi sellainen. Tämmönen vähän rennompi viimeinen tehtävä. Ai pitkästä aikaa Chantti nyt tuntuu. Nyt päästään näkemään vielä itse iso herra täällä ruudulla, elikkä Volga, joka on kyllä ehdottomasti yksi mun suosikki hahmoista tässä pelissä. Et en kyllä niin olettanut aluksi, kun niitä hahmoja näki tai näillä hahmoilla pelas. Mutta sitten täällä on pelannut enemmän tällä Volgalla, niin tästä on oppinut tykkää paljon enemmän. Ja tää varmaan ainakin vähän kuuluu tähän mun mikrofoniin, kun mä näpytän ihan hulluun vauhtiin, että näitä näppäimiä, kun tää on PvP King, niin täällä pitää mäiskin menemään. Sen oli kans se, että siinä aluksi niinku luit, että se ei välttämättä ole semmosia pahishaamu, mistä sä tykkäät, mutta sit Volga on niinku siisti pahishaamu. Niinhän se vielä oikein selviä, että tämähän ei edes oo pahis. No mut... toi kyllä varmaan, on toi periaatteessa. Niin on kyllähän se niinku, no, hakkas Linkkiä ja oli vallottamassa mestoja ja muuta semmoista. Et eihän tää nyt varmaan niinku Hyrulen puolella ollu silloin, no se vaan niinku hengas sen luolassa. Joo. Mutta tota, ainakin se, että hyvä kuulla, että tätä ei ollut vapaaehtoisesti ainakaan sen ton Sian puolella. Ja mä sain tää opettu, sä olit näköjään satapoit jonkun jannu siellä. Tämä ja tänne Gohma tuli Gohma, joo. Täälläkin. Laitetaan saman tien sen pakettiin tästä näin. Tää Gohma on kyllä kans väliin, niin ei jaksa mennä töihin, kun se ikinä tee sit laasen puolekkaan. Tää on kyllä... Nää on muutaman ekan kerran aika siistä nää bossiviholliset, mut nää käy tosi nopeasti tylsäks tässä. Et nyt kun näkee Gohman, niin on se, että vittu, en jaksa yhtään. Palvokaa Gohma. Jos on Gohma kuoli viimeistä. Et tavallaan niinkin outoa kuin se onkin kans, että siinä Skyward Swordissa niitä ei jaksa mennä töihin vastaan, tapellaan niin monta kertaa, että siinä niinku oikeesti ei enää huvita yhtään. Tässä pelistä vastaan nyt tavallaan ihan hauska jopa pelata, koska me ollaan keksitty sen, että se ei jaksa mennä töihin. Niin, sit se aina huvittaa ja sit tässä pelissä, niinku verrattuna Skyward Swordiin, niin ei tarvit... Ei jaksa kontrolle, tässä jaksaa. Niin, tässä on vähän miellyttömät kontrollit kyllä ehdottomasti. Ja nyt päästään hakkaamaan Gohmaa, huoliskohan se jopa yhdestä. Nyt päästään oikein, okay. Ei mennyt ihan yhdestä, mutta hieno tosi kyllä näyttää. Täällä on miehen käsittely. Ei, se on kans, se on ihan älyttömän ärsyttävä bossi. Vaan pyörii menemään ja tykittää siellä. Se tekee siitä aivii minuutta. No nyt jos kaikki menee hyvin, niin... Mun ei ollut kyllä että dragoni hyökkäistä, mutta... No, toivottavasti mun riittää aika, toivottavasti riittää aika, toivottavasti riittää aika. Sitten tohon dragoni hyökkäysistä kiperä superi! Ja ei vittu, isoksi. En ehtinyt. Tämä on kun Chantallaa rikkakasve. Niin se on vaan pien lapsi leikkimässä jossain kukkapenkissä on se, että näitä kukkeja sitten saattaa olla ihan joo, hit vaan menee, pam menee tykittämään siellä nyt bosseja. No nyt tää Gohma kuolee, mä vielä varmuuden vois vedän suoraan tän superin, mikä mun piti vetää jo äsken. No niin, se kuoli.
Kuoliko se kohma sen sulloina jo? No se kohma kuoli, mutta tää manhandla munaa. Okei. Ei tosi sukikin toi, että molemmat noin kohmat kuoli. Pyöritään tän vieressä. Kato, ihan super piri. Mä yritän tulla kattomaan, mikä teillä on homman nimi. Toisaalta kyllä jos tää tulee joku toinen objekti, niin sitä täytyy lähteä liikenteeseen. Tää kyllä kuoli ihan just. Tää jopa teki damakeen minuun. Pelottavaa. Aha, Visor on taas vaihteeksi petturi ja nyt se on tällä hetkellä Ganondorfin puolella. Mitä vitsi, Visor on minun vierestä ja se on minun puolella. Tää super sekasi tää peli taas. Joo. Ja nyt se on taas meidän mitä vittua. Siis kun äsken Visoron nimi oli punaisella ja sit se oli sinisellä. Kuole, saatanon kos. Visor has used magic to become stronger, okei. Okay. No Manhandla kuoli siihen. No, tos on Visor. Laitas noittas vaan kannan kappeen. Visor on tää. Ai sekin. Terve Volga vanha. Mä yritin tulla kattomaan sitä Manhandlaa, mut sä Manhandlasitkin sen ihan nätisti siinä. Niin mä en ehtinyt tulla sen tsekkailemaan. Tää taas tää loistava Spirit Bomb. Työsit sen pois siihen. Ei siis kyse jäi siihen. Ei se jäi sinne onneksi hyvä. Joku toinen jätkäleen siinä. Vetää vielä toisen kerran. Nyt vetää vielä kunnon. Okei, mennään tähän mikin viereen oikein rämpyttämään. Tästä tulee mieleen minun Mario Partyn rämpyttäminen. Ei sen tästä tarvi rämpyttää. Tää voi kuulostaa paljolle, kun mä painan kahta nappia tältäkin samaan aikaan. Niin se kuulostaa niin paljon rankemmalle kuin mitä se oikeesti on. Et ei tarvi rämpyttää se oikeesti noin nopeesti. Oh fuck, meni pieleen tää. Kaadut on toteemikon. Mikä meni pieleen? Meillä ei ole mittari, kun mä vaan ränkkäsin liikaa ite ton toteemiin, niin tulee se himen niskan turi. Mä ajattelin hyvää poelee minua tollasen lampulla. No, ota sitten tosta noin. Ota damagea. Kuoliko se Visro? Ammutaan vähän. Oli vissiin spawnantu monta tänne. On se ainakin tää kuollu, mikä tässä meidän lähellä oli. Defeat Visro. Missä seuraava Visro sit on? Järjestää pankki täällä näin. Baby. Miksi kartassa ei ole mitään markkereja tällä hetkellä? Pitäis meidän niinku arvaa, missä ne Visrot on. Kuulto on hyvät tuon häviään, kuulet sen. Joo. Tung. Varmaan taas kuoltiin. Tää on yks mun suosikki biiseistä tässä pelissä muuten. Tää on ihan älyttömän hyvä. Mä menen. Mitä vittu? Ne tulee vaan niin jäljestä taas nää kaikki ilmoitukset. Kun me tapettiin ne niin nopeasti. Tämä kuuluu se vitsi, niin häviää ääni, niin tulee mission success. Tulee mission success. No mennään laisut taas hetki, että mitä meidän pitää tehdä seuraavaksi. Mä ainakin valtaisin tämän pasen. Sijähän sä ettäkin Ganondorf. Okei, se on näköjään tuolla mestoilla jo. Voitais nopeasti tästä ukot haltuu. Niin perillä. Onko se mitään väliä? Onko toi meidän base tuolla ylhäällä? Se on tuolla ihan ylhäällä. Joo, ei sit oo toi, mikä oli nyt kusessa. Joo, ei se oo kusessa. Erected Barrier of Dawn, no niin. Se oli näköjään aika sensuaalinen meininki sit siellä. Mitä? Mä en oo varma, että oli sitä pornosta vai tästä pelistä toi äsken ääni, mutta koitetaan pärjäällä. Western room is about to fall. Pitääks meidän mennä sinne? Meen sinne. Mitä? Chant has, aina kun miehän sen saa. Ei sitä on ihan eri mestä, mihin mä oon menossa tällä hetkellä. What the fuck? Tää on hyvä juttu, että olet vallannut tämän kiipin. Sit se, et saa niinku mennä niistä ovista kumminkaan ulos. Niin. Ja se kun nyt tällä hetkellä mulla ei ole mitään tietoa, mitä meidän pitää tehdä, koska noi ilmoitukset tulee tällä hetkellä niinku 2 minuuttia myöhässä. Okei, no nyt sitten sija huutaa taas jotain. Ei saa olla barrierin takana. Kerron äitille. Mä en ymmärrä, miksi meidän sija lähti karkuun? Eihän me tehty mitään väärin. Ei kun toi Ganondorfin summonas ne jotkut systeemit, sen se sija lähti karkuun. Nyt varmaan nää avautuu nää hiton itseasiassa nää ovet. It's about time to take the ruins. Aha, no tuleeko se nyt taas joku... nyt Ganondorf tulee ihan ite, eikä tule nää 15 Manhandlaa, joiden päällä on kohmat. Et joo. Itse pomo tulee. Musta barbaari. Itse Seamoni tulee. Vee. Tää on kyllä niinku varmaan hienoin Ganondorf on tässä pelissä. Mä tykkään tosta designista ääretään paljon. On, se on tosi haban näköinen tässä. Ja toi mun mielestä sopii se, että sillä on noin pitkät hiukset. Mutta yleensä se on niinku... Sillä on vaikka random rastat tai se on tyyli melkein kalju, et ei sillä ole paljon hiuksia ollut. Siihen meni semmonen poe. Ja... Onko se Ganondorf nyt siellä alakerrassa tällä hetkellä? Mie en kyllä yhtään ymmärrä. Kun niinku meille on moneen minuuttiin tullut niitä ilmoituksia silleen kunnolla. Et...
Minä vaan minä tappanut, ketä mä oon juossut ympäri vaan paikoilla. No tappanut ainakin jotain, siellä on ihan mieletön määrä vihollisia ainakin. Niin, sen kartan mukaan, mutta täällä ketään. CIA is making sexual advances. Joo. Too many enemies, ei voida voittaa. Hyvä, kun yleensä pahiksen sanoo ikinä tuommoista. Mutta nyt kun me ollaan pahiksen, nyt ne taas alkaa valittamaan heti. Master, we fail you, man. Turpa kiinni. Se mennään niin, että silloin ne aina deep strikeaa suoraan meidän baseen ne pahiksen ja voittaa. Ja nyt on se, että ei hitto, me ei kyllä oikein voida mitään tehdä. Aha, ei sitten. No, meillä ei edelleenkään oo mitään objektiiveja, joten kai meistä hakataan tätä porukkaa täällä. Mä en tiedä, voisiko tonne sit mennä tonne alakertaan, missä kannus tällä hetkellä. Onko se, onko se niinku on kiinni ne ovet. Okei. Okay. Otetaan sitten tää paikka on vallotettu. Lähetään sit joku muualle. Mitä vitsi tuo lana on vaan, että Sia, älä käytä taikuutta. Tää vaan turpa kiinni. Tykkettele mikä piti. Joo. Lana. No ilmeisesti Lana yrittää olla meidän puolella tällä hetkellä. Ei helvet, toivottavasti ei. Fallen, okei. Okay. Ja nyt se enemy base on auki. Nyt lähdetään sit liikenteeseen. Mä otan näköjään jonkun kieltoleiten. Outus kaptain. Napataan nyt samoin lämpösiltäänkin sitten. Kaikki paskuksi täältä, yeah boy. Sit kun oot tappanut sen porukan sinne, niin menee sinne alaspäin. Mä tunkaan sinne ihan just. On ihan kiinni. Otan tän basin haltuun. Nyt! Ja vähän. Tää vielä tää kippaus. Final Fantasy 9 merkissä. Tää tarvii sen keijun. Ei meillä oo mitään keijua. Tuolla on se ihme semmonen dispel. Aha. Aiken dispel tuli tarpeeksi. Jaa. Meikö vaan hakkaa ton vaikka mä otan damage, meikö tapan sen. Mut jos sehän vissiin dispelaa sen ihan just muutenkin. Ja mä oon tulossa kans sinne nytte. Don't let Lana flee your allied base fall, okei. Okay. Jännä kyllä, että me ollaan tällä hetkellä Lanan puolella, kun se toi Garanorfia kokee olemaan liikaa. Sitten tässä kautta päästään tästä. Me yritetään Ganondorfin pois sieltä basesta, me voidaan tapella sitä vastaan. Ah, meidän pitää eskorttaa tuo Lana sinne. No, mä lähden sit hoitamaan sitä hommaa. Tuli taas minuutin myöhässä toi ilmoitus, että mä oon vallottanut basin. Ja Volcast defeated 500 enemies, mä oon tappanut kohta 800. Ja siis ihan super myöhässä kaikki. Joo. Oudosti noin stäkkää tolleen, että tästä ei enää saa kunnolla selvää, että mitä meidän pitää tehdä. Onko se Lana jossain tässä niinku lähimaastos? Kun se ainakin tässä kartassa näkyisi niinku tähän. No hakataan vaikka se. Ei, tossa on toi. No niin, nyt löytyy. Vihdoinkin löydetään ainakin joku objekti täältä. Ja en muista, että pitäis meidän hakata se Ganonformi. Mitä veikkaat? En tiedä, mutta tää on kuollut jo kohta tää Ganonformi. Makela näin se on vielä siellä. Minä olen vaan miehistänyt sit tää basen sisään. Joo. Mutta kyllä tästä ottaa ihan saatanas damagea, muuten me ei silti kuole tähän näin kun. Ja on sukasit potioneet niin. Vielä. Tää on niinku tämmönen ultimate turbo suojakilpi. Kato, se on tänne asti hakattu se. No siellä on enää niinku yks kuudesosa HPstä jäljellä. Se finish has, että se näkyy tuolla ruudun. Ei se ihan sama. Me ollaan kuitenkin hakattu Ganondorfia monta kertaa, niin sen niinku sen ihan läpipeluu sen normijuonen aikana. Nyt se on ihme tässä vessa pyörteessä. Paskaks meni. Joo, se oli siinä. Se oli aika antikliimaatti, sori. Se oli vaan täällä jossain ruudun ulkopuolelle vähän. Joo, en mä. Siis kun tässä on, että escort Lana. Lana on niinku tässä kohdilla, missä mä oon. Ja sit on vielä niinku ihan vitusti matkaa sinne. Mutta kyllä. It looks like we fought him off niinku. Kun se ei edes ollut siellä. Mut nyt kun lähdetään vertaamaan, niin silloin kun mä ekalla kerralla pelasin tää ja mun jätkät oli aika paskalevelisiä. Niin tää kannattaa pelata heti sen alkuperäisen storin perään. Et tää oli nyt meille tosi helppo, mutta oli silti kiva pelata tää. Oli tää hauska, eikä sekään nää oli ihan jäätävän helppoa kyllä tehtävät, kun otin tän levelisiä. On norma, että me voi mennä tonne vaan miehistelmään, kun se on se barrieri päällä, mihin tarvitsis sen dispelyyn. Kun me vaan menin sinne hakkaamaan sit. Niin, et se meidän dispellausheppu on tuolla niinku kilometrin päässä. Niin. Ja mä olin eskorttaamaan sitä, niin sitten Ganondorf has fallen. Ai jaa, et okei, sinne meni. Et silleen tavallaan tuntuu oudolle resurrektaa tää läpipelu niinku vuoden tauon jälkeen se, että me vedetään 5 helppoa tehtävää, mutta oli silti hauska vetää sitä ja päästiin näyttämään uudet hahmot. Ja me ollaan pelattu sitä Volkalla pääs pelaa ihan hullusta. No se on Volkalla.
innoissaan paljon sitä Adventure Modea niin paljon, että siinä on saanut leveliin äijät. Kaikista eniten. Mutta eiköhän tää ollut tässä. Minusta tuntuu, että Hyrule Warriorsiin ei ole tulos enempää DLC:tä. Tässä kyllä toisaalta tässä lähitulevaisuudessa, tällä hetkellä kun me rekordataan, niin on tulossa se Hyrule Warriors 3DSlle. Joo. Ja siinä tulee uusia hahmoja, mutta mä en tiedä, onko mun mahdollisuus saada niitä, koska sitä varten pitää olla vissi se 3DS-versio. Et mä en tiedä, tuleeko se ollenkaan DLC:nä tähän näin. Jos tulee, niin me tehdään niistä vielä jotain videoita. Jos ei, niin tää saattaa olla niinku viimeinen Hyrule Warriors-video taas niinku ainakin pitkään aikaan. Niin, Adventure Modehan se oli tehty, mutta niin kuin aikaisemmin sanottiin, jos se, onko se tässä tän nyt DLC:n sen läpipelun ekas jaksossa, että se on vaan niin, no onko niin älyttömän helppoa tai niin älyttömän vaikea, että Adventure Moden tehtävä. Et siitä on vähän mahdoton alkaa tekemään. Niin, tai hyvin et haastavaa. Niin kuin, jos tää Linkle ja muut hahmot tulee tähän vielä, niin sitten palataan niiden merkeissä. Jos ei muuta, niin kiitoksia vielä kerran tästä vielä kättä päälle. Ja homma hoitu. Ja ei siinä mitään muuta. Mukavaa pitkästä aikaa oli päästä tänne Rampekin kanssa tekemään. Et ei on halu ollut tehdä, mutta aikataulut. Aina vähän nyt ollut mismatch, niin nyt sitten korjattiin asia. Noin. Eiköhän lopeta näihin kuvia, näihin tunnelmiin ja se on morjes. Tervehdys ja heipä hei. Yes. Baby.